No terve. Nyt rupes vaihtumaan kaapelit jontikkaan. Ne, ketkä on seurannut tätä meikäläisen kanavaa ja jontikan startteja, niin varmaan olette huomannut, että aika laiskastihan se starttaa. Ja mulla on tullut monia ehdotuksia, että vaiha isommat, paksummat kaapelit sinne, että kyllä se siitä alkaa starttaamaan. Ja sitten on tullut jo startin vaihtoakin, on sanottu, että startti pitää vaihtaa kokonaan uuteen ja näin. Mutta kun se on ollut laiska nytten, mitä tää 9 vuotta tullut kohta, että tää on ollut. Se on aina startannut laiskasti. Se ei ole niinku hirmu hyvin pyörähtänyt. Niin en mä nyt käy sitä starttia vaihtamaan, kun se ei niinku sen laiskempi ole, mitä silloin 9 vuotta sittenkään. Mutta nyt mulla meni hermo tuossa toissa päivänä, kun mä en saanutkaan tätä käyntiin. Siihen nyt oli semmonen syy, se oli ollut monta tuntia lämmityksessä. Me oli silloin muutama päivä sitten ajanut, mutta aika lyhyen ajon kuitenkin tein pakkasessa. Illalla piti valoja käyttää ja näin, niin todennäköisesti se akkukin oli vähän vajaaksi jäänyt. Mä sitten kävin apuakun hakemassa tähän ja pistin kaapeleilla. Suoraan kytkin tuonne kaapeleilla tuonne startille virtaa ja runkoon miinuksen. Niin sehän pyörähti aika terhakkaasti. Eihän se ole varmaan ikinään pyörähtänyt niin terhakkaasti tuolla niin kuin omalla akulla ja avaimesta. Joten se nyt vähän kertoo siitä, että ei se startti nyt kuitenkaan ole niin laiska, että kyllä se jaksaa pyörittää, mutta nuo kaapelit varmasti on. Joo, ja minä sitten ajattelin, nyt minä nykäisin akun pois ja minä kuorin vähän tuota kaapelia. Eli tuosta, ja minä mittasin, niin tuo nyt on suunnilleen 35 neliömillimetriäkö se nyt on, 4 millimetriä, eli 3/5. Niin nyt me kävin hakemassa 50 tilalla. Tuossa kasvaa kuitenkin, tuossa 50 on aika merkittävästi tuo kuparin määrä, se taitaa olla yli 40%, mitä se kasvaa. Ja sillä pitäisi olla jotain vaikutusta, jos nyt nuo kaapelit on ahistanut, niin ruvetaan punomaan paikalle ja katsotaan, mitä sitä tullaan. Joo, me on täältä startilta piuhat irrottanut, mutta voi veljet, nimittäin nää on jäykkää, nää alkuperäiset. On kuin rautakankea, ainakin nyt talvella vielä. Tää on nimittäin hirmu helppohan näitä on tänne laitella silloin tehtaalla, kun ei ole mitään, ei ole öissä. Nyt kun me joudun tässä pyörimään ja kuormoja yllällä, niin on tottunut, että YouTubessa ihmiset on hirmu tarkkoja, että siihen se männöö alle. Niin on me nyt varmistanut, on siinä vejetty lankkuun tuohon ja tuollakin on lankku vielä. On sitä nyt varmistettu. Hyvät pojat, kun se on siellä aika nimittäin napaakasti. Yhdestä kohtaa kun saat liikkumaan, niin lähtisiköhän se tuonne toiseen suuntaan. Mä jos saisin poikki tieltä tuosta vähän matkan päästä. Vetää sinne moottorileppään. Tuollahan se on tuo piuha, siinä on pihitkin on jo kiinni, mutta kun ei ole tilaa, ei ole liikaa. On melkein jo poikki. Ei se kun on miehellä on niin huonot on pihit, kun ei. Sitten huomaat, että oot katkaissut jonkun ihan vierempi. No niin, nyt se on poikki. Hyvä. Nyt! Sieltä se tuli. Nythän me nähdään tässä tää ero, eli tässä on nyt uusi ja tässä on vanha. Toki no, se nyt on leikattu silleen, ei sitä eroa näe, mutta on melko varma, että tää on kuitenkin, kun me yritin, että se olisi niinku suurin piirtein 7 milliä noiden kuparien kohdilta, eli silloin se pitäisi olla 3/5. No ei se sen isompaa ainakaan, että jos se on 2/5, niin sit se on vielä huonompi. Mutta nyt näette tämän uuden, niin tämähän on ihan tämmöstä, tää niinku heilu, näin. Eli on niinku semmoista laadukasta, tää on niinku kummia tässä päällä. Ja sitten tää on tämmöstä muovia, eli tää ei sille todella jäykkää. Joo, me meinasin, että me laitan tämmöstä. Mitähän tää on? Onko tää nailon? Tää on tarkoitettu tuon päälle. Ja katsokaanhan mitä me sain tonne menemään. Eli aika kivasti meni tämmönen vesijohtoputke suojaputki. Tää on sen verran vielä väliä, niin varmaan tuota pitkin saa nyt aika kivasti tuonne työnnettyyn, tuonne ei mitään hirveätä mutkaa tulee. Niin
Se tulee sinne. Niin mä luulen, että jos me nyt saadaan menemään tää eriste tosiaan tämän piälle ja pujotettuun tämän kanssa se tuolta läpi, niin on kyllä paremmin suojattu kuin alkuperäinen. Ei pitäisi tulla oikosulukuja. Ihan heti ei pitäisi kullu puuhkin noin. Katsotaanpa miten äijän käypi. Vitsi kun sinne ei kahta kättä, sinne ei sua. Ei mitenkään. Aika kivuttomasti tuntuisi menee. Saadaan se tänne puolelle. Kivasti saadaan tuohon akkukotelon läpivientiin yltää tuo haaterputki. Noin. Se on siinä. Nyt tehdään nimittäin jotain semmoista, mitä meikäläinen ei ole ikinään tehnyt. Tämmösiä minä en ole tämmösiä kenkäpihtiä käyttänyt. Eli näillä puristetaan nyt. Mä otin tommoset puristettavat akunkengät. Eli tämmöset. Tuonne työnnetään vaan se sisälle tuo säikkeet ja sitten tällä puristetaan. Onko nää miten lelut? Nää oli vähän halappiksethän nää oli, mutta siitäpä se selviää. Kaikki säikeet män hirmu hyvin. Jos ei ihan tuosta piästä puristas. Hän murtuu ihan pipar. Voi vitsi. Hei. Hyvät pojat. Mehän siis sain semmoset ohjeet, että ei tarvitse lämmittää näitä. Ja ei murru. Puristinko me sitten vähän liian piästä tätä? No on siinä nyt vielä varaa ottaa vähän tuonnempaa. Kyllä se sinne puristui, mutta me vähän virheen teimme liian piästä puristi alussa. Mutta ei se haittaa. On ne kyllä tiukasti siinä kiinni, tai ei se irtillä. Tässä on nyt, me vii kutiste sukkoa tähän piälle. Se on semmonen ihan napakka, niin mutta kyllä se toinen puristus otti kyllä tosi tiukkaa nyt sitten tuonne, että se nyt ei murtunut, mutta vähän on nuo lelut, nuo pihit ehkä näin isolle liittimelle. Voi veljet, ollaan taas jännän äärellä. Nyt olisi tää kaapelikenkä tänne startin päähän, niin me vähän lämmitin tätä. Kautta, tää ei kyllä niin paksu seinämäinen oo, mitä tuo akun kengän tuo puristusjuttu. Pysyis vaan tuo johto tuolla. Puristu. Sehän pongas. Pongas tonne kuormajan runkon. Ei vitsi kun vinkuu korvaan. Aika kiva. Se otti sinne kyllä karnakkaa. Aika karnakkaa otti. Uskaltaiskohan toisen puristuksen vielä tuohon johonkin tehdä. Tuo olikin hyvä tuohon renkaaseen. No. Minusta siitä tullut aika utjakka. Siisti. Hyvä. Mäpä nyt jouttaa punojat tänne paikalleen, niin sit pääsee tohon keskittymään tohon miinuskaapeliin ja siihen päävirta katkaisimme asennuksessa. Joo, sitä on vissiin vähän kahta koulukuntaa, että vettääkö se lussaan vai miinukseen, mutta työkoneessa ja ainakin itse vedän kyllä nyt miinukseen, jos tääkin tulloo. Me mennään sitten, me laitan tän tähän. Tässä aika helpolla paikalla. Sitten kun ne jää nuo navat kuitenkin tonne, ei niitä tarvi silleen suojata, jos joku sattuisi rätskähtämään, niin ainahan se plussassa on, että voi helpommin vettää oikoseen. Miinusta saa hangata tuonne maihin vaikka minkä verran. Semmoinen homma muuten, meinasin tänään, eilen oli semmoinen ajatus, että me lähden tänään mehtään. Sitten kävi silleen, että viime yönä kipeeni vielä vähän kurkkuja. Tänä aamuna oli aika semmonen, ei mikään hirveän tehokas olo, niin mietin sitten ajattelin, että jätetään vielä tänään välistä, niin ei tuu takapakkia. Onhan tässä tätä askaretta. Jos vähän näyttää lumisadetta lähipäiville. Saa traktori ajaa. Joo, eli tää on nyt niinku tän näköinen. Tuolla se puristaa tää piti. Mä tiedän, että niitä on paljon parempia ja laadukkaampiakin noita puristimia, mutta
Ei nyt tätä hommaa vartenkin ottaa, taisi olla 25 €, niin ajattelin silleen, että rahtii ostaa. Onpahan joku sitten. Sittenpä me voidaan oikeastaan kiristellä ja laitella tää tänne ja tää kytkin paikalla. Kytkin. Eiks tuoli napakasti? Verta vuottaa. Hirvisti. Johonkin repäsi äsken tuonne terävään reunaan. Eiks tuoli? Nyt meillä on siinä kytkin paikalla. Joo, tällehän me nyt tehdään tälle akulta lähtevälle tälle miinuspiuhalle vielä tämmönen varmistussuojaus kunnolla, jotta se ei pääse hankautumaan mistään puhkiin ja ottamaan maihin, koska silloin meillä menettää vähän merkitystä tämä meidän päävirta kytkinkin, jos se kuitenkin akku suopi maita, niin ei nyt suojaan tää ihan kunnolla tällä vielä. Ei oo. Murtuu. Nää ei oo tälle puristimelle kyllä nää tehty. Nuo kengät meni ihan hyvin, tai mitkä nuo nyt on? Ihan hyvin, mutta nää ei mene. Nää menee rikki. Nää on niin paksu. Se varmaan pitäisi olla se hydraulinen prässi. No onneksi mulla on tässä on näitä perinteisiäkin. Laitetaan tuommoinen nyt. No on se hyvä. Se on hirmuisen hyvä. Onhan se hirmuisen hyvä. Sitten hyvät ystävät, päästään akkuun laittamaan paikalle ja kokeilemaan miten Jontikka starttaa. Tässähän oli ennen semmonen inhottava ominaisuuskin, että kun nämä kaapelit, ne oli niin jäykät koppurat tuonne, niin niitä et suonut kun yritit akkuun, niin sen piti melkein nuo kengät tuolla kotelon sisässä niin ottaa pois. Niin nyt näissä on niinku silleen on varaa. Sinnehän mä nyt sitä survotaan. Minkä survotaan? Siinä oli nyt vähän semmonen survominen, kun ne on niin ahas, niin nuo suojaputket meinaa tuolta mahtuu, mutta kyllä ne nyt sai sinne väliin. Akun pielle just tulemaan. Et on ne nyt siellä ihan silleen. Täällähän on semmoset kynnet. Tuo ottaa tuohon, että ei pääse hyppeämään. Ja tuolla takana on sitten semmoset, mihin se menee tuo kelekka. Eli vaikka tuo on noin lähellä, se on lähellä, mutta ei se siihen pääse ottamaan. Sitten tämmönen puupalikka, joka ottaa tonne kans, että se nyt estää sen vielä, että se ei pääse hyppeämään sieltä. Pitäisköhän nyt testata, että lentääkö kipinöitä. Laitetaan päävirta päälle. Ei lennä. Tuntuis toimiva. Tai en tiedä toimiiko se, en tiedä tulluuko sinne virta, sehän se on vielä sitten. Tai ainakaan oikusulku. No. Ei vitsi, se ottaa tuohon rappuun. Eihän nyt älä nyt että se on niin yllällä tää ylärappu. Mikähän verran sitä pitäisi lyhentää. No niin, nyt me sitä vähän lyhensin, kun se ei siihen mahtunut, niin katsotaan miten käypi. Ei mennyt hahloon, nyt mennyt. Hyvin mahtuu. Ja nyt jos kuitenkin joku ajattelee, no olipas hölmö paikka, kun tuosta kuljet, niin sinähän potkit tuota kytkintä koko ajan, mutta tästä ei oikeastaan kuljeta, vaikka tässä ovi on, koska tuolla on nuo kuorma ja vivut ja kaikki, niin sitä on hirmu hankala kulkea. Eli yleensä aina toiselta puolelta tullaan kuljettua. Kyllä me tuossa mietin, että jos tän vielä halluisi fiksummin, niin voisi vähän siirtää, että se olisi vähän niin kuin tässä alla olisi tuo namiska. Sitten se olisi niin kuin hyvä. Laitetaan virrat päälle ja lähdetään testaamaan, miten se starttaa. No, oikein kevyestihän se starttasi. Jää nyt sitten nähtäväksi, mitä jatkossa menee, mutta
onhan se toki lämmityksessä ollut, mutta vaikka se on ollut aikaisemminkin lämmityksessä ja ihan useamman tunnin, se on ollut silti todella laiska starttaamaan. Jäämme seuraamaan tilannetta sitten jatkossa, miten se tosiaan käyttäytyy, siitähän sen näkyy. Mutta joka tapauksessa niin kaapelit on nyt vaihdettu, eli siitä ei ole homma kiinni enää, että varmasti niin jaksaa nyt sitten ladatakin paremmin akkua kuin kunnon kaapelit tosta, että näillä mennään. Vielähän se olisi tietysti startilta laturille, mutta se on sen verran lyhyt pätkä, että nyt uskon, että se varmaan parani aika paljon jo tällä. Mutta hei, kiitoksia videon katselusta. Pistäkää videolle peukku, jos tykkäsitte. Kanavaakin saa laittaa tilaukseen, se ei maksa mitään. Saatte sitten ilmoitukset, kun tulee uutta videoa ja näin päin pois. Palaillaanpa tuossa. Ei kun morjes.